Tapparan päävalmentaja Jukka Rautakorpi, nyt on sitten lomat niin sanotusti lusittu. Kuinka se kesä oikein sujui? No, kesähän on sujunut jokaisella, miten on sujunut tosiaan. Eli loma on pidetty jonkin verran, mutta kyllä tässä nyt kun pelaaja katsoo, niin ihan hyvä virta tuntuu olevan, että niin kuin pitää ollakin. Nyt ollaan vähän niin kuin taas uuden alussa ja tästä tehdään hommia nyt, että päästään sitten kohti Seuhalla ja nyt aloittaa ensiksi sitä kautta sitten liikaa. Niin, tässä tosiaan nyt olette pari päivää ollut sorvin ääressä, niin millainen meininki joukkueessa on ollut ja ylipäätään atmosfääri? No, me oltiin tuossa viime viikolla, kun oli tämmöisen vapaaehtoisen jäätä, niin oli lähes koko joukkue oli jo jäällä silloin, että se ehkä kuvaa sitä sitoutumista ja halua tällä hetkellä tuossa hommassa. Ja meillä on tietysti jonkin verran tätä uutta verta tässä ja sitä kautta tämä joukkue on niin kuin on tavallaan vähän uudistunut, niin se antaa niin kuin, oikeastaan paljonkin uudistunut hyökkäistä puolta, niin antaa meille hyvää tämmöistä. Taas niin kuin jokainen kausi on tavallaan vähän uusi kautensa ja ei sillä tavalla veliä keskenään, vaan työt pitää tehdä mahdollisimman hyvin ja saada se nautinto päälle sitten mahdollisimman nopeasti. Niin, tuossa kesän aikana vielä ilmoitettiin, että hyökkäjät Tomas Zaporski ja Tyler Redenbach saapuu Tapparaan, niin millaisiin rooleihin he tulevat joukkueeseen? No, roolit on tietysti vielä joukkueessa tällä hetkellä noin niin kuin virallisesti auki, jotta nyt haetaan pelaajille tuntumaa ja monennäköisiä kokeillaan ja katsotaan. Totta kai molemmat on niin kuin tämmöisiä ylivoima 5-5 pelaajia, jos sitä semmoisella määritelmällä lähtee liikkeelle, jotta sille puolelle karkeasti noin niin kuin tässä kohtaa kun miettii, mutta just missä kenen kanssa pelaa sun muuten, ne on vielä auki. Millainen ylipäätään kutinapäävalmentajalla on joukkueesta? Millainen joukkue meillä on tällä hetkellä jalkeilla? No, meillä on hyvin semmoinen, miten sanoisi, semmoinen, meillä on joukkue vähän nuorentunut varsinkin suomalaisten osalta, niin on tämmöinen hyvin motivoitunut ja kauhean niin kuin eteenpäin haluava. Ja tämä tämmöinen pelaajan kehittymisprosessi, mitä Tapparassa tietysti nyt aika monta vuotta jo tehty tietyllä systeemillä viitisen vuotta, niin kyllä selvästi se imee ja se halu on tehdä sitä niin, että ja tavallaan tämä liikaa ei ole tavallaan se päätepiste kaikille pelaajille, vaan nimenomaan tämä on matka eteenpäin. Loppuun sitten vielä sen verran, niin pian on jo harjoituspelit ovella ja sen jälkeen jo kohta CHL:kin starttaa, niin millaiset nämä tulevat päivät, tulevat viikot on Tapparasalta, mitä ne sisältää? No, tämä elokuu yleensä tämmöinen, jos puhutaan tämmöisestä vähän niin kuin vanhoilla termeillä tämmöistä lajiharjoittelukausen aikaa. Nyt on paljon tapahtumia pelaajille, on tietysti jäitä jauheista ja palavereita ja sitä kautta niin kuin käydään tämmöinen, pitää saada hyvä tuntuma tuohon itse lajiin ja toisaalta tsekata, missä mennään niin kuin ropan kanssa ja sitten myös pelin kanssa väännellään ja käännellään. Ja yritetään pelaajia osallistaa mahdollisimman paljon tähän koko prosessiin, että ei olisi niin valmentajakeskeistä tämä koko touhu, vaan nimenomaan, että se olisi pelaajakeskeisempää. Niinhän se on, sitä on viety siihen suuntaan tässä seurassa hyvin paljon ja me ollaan tässä joukkueessa ja seurassa auttamassa pelaajia eteenpäin.